painful promise. Aspiira, voisitko nyt lähteä? Teit jo kerroit, että se lohikäärme on kotosi vuorilta tai mereltä. Voit lähteä, Aspiira, heippa. Retkinen. Poliisit tulee! Nyt ne tuli pidättää mut, kun mä vapautin Aspiiran. Voi nyt! Poliisi, jota pidätetty! Nyt pitää lähteä karkuun, poliiseja. Mä sain taseristä ja nyt ne vie mut. Okei, moro. Tervetuloa, pikku paperisotilas. Tervetuloa ainoaan armeijaan, joka tällä kuningattarella on enää komennossaan. Mitä tämä on? Mistä sinä tulit? Ja miksi pyydät lupaa päästä Aspiiran puheille? Sinut on kutsuttu liittymään kristallikuninkaan neuvostoon. Saat kostaa niille, jotka ovat loukanneet sinua. Otatko tarjouksen vastaan? Miten voisin kieltäytyä tuollaisesta tarjouksesta? Kosto! Kosto! Kosto!